Moikka vaan kaikille! Tänään me pelataan taas tätä Pixel Pointersia, koska tää on ihan sika kivaa. Ja te näytitte tykkäävän tästä, joten pelataan tätä lisää. Kertokaa muita tällaisia tai minipelejä, mitä mä voisin pelata, jotain servoja, koska niin. Okei, Dove on lintu. Sellainen kyyhkynen kai. Joten mä en osaa tehdä sellaista, joten mä en tiedä mitä mä teen. Mutta ihan ekana meidän pitää tehdä sille pää. Mä teen nyt tän täällä kaikilla pienimmällä, koska sen pää on pienin. Sitten otetaan tollainen. Tästä ei tuu mitään, mä sanon vaan. Tähän siivet. Siivet. Joku hieno kroppa siinä jo. Kyllä, eikö sillä ole joku tällainen pyrstö vielä? Tää ei näytä kyllä yhtään linnulta vielä. God. Sanot vaan, että osaat tehdä hienon, mutta... Oikeesti osaat tehdä tätä. Joo, moi. Tässä on sen jalat. Jotka on epäsymmetriset. Tästä näin. Okei, mä en ole ihan varma, että onko sillä mitään nokkaa, mutta me tehdään sille silti tällainen hieno. Kaiken lisäksi tääkin on epäsymmetrinen, mutta... Mikäs siinä? Sitten tehdään sille hienot silmät. Näin. Ei, tää ei oo oikeesti yhtään hieno, siis niinku mä häpeän mun piirustustaitoja. Mut toisaalta mä tiedän, mä en oo koskaan ollut hyvä piirtämään, mutta... Antaa olla. Näin hienosti tästä näin. Tän itseasiassa tosta vois tehdä jonkun... En mä tiedä mitä mä teen. Näin. Oho. Mä en oo varma, onko tää jalat niinku sellaiset tällaiset. On kai, joten... Tai ehkä otetaan toi vaan pois. Oh my god. Ei. Tehdään tähän tällainen hieno... Mä en tiedä mikä tää on. Itse asiassa ei tehäkään, koska se on epäsymmetrinen. Joo. Oh-oh, loppuu aika. Töyhtö. Okei, joo. Kyllä. Toi on hienoin. Joo. TRK, IK, IRK, okei. Tämä voittakoon. Ehkä toi. Tai toi. Tää on itseasiassa... Toikin on ihan hieno, mutta... Se ei oo ihan oikean värinen. Tai en mä tiedä. Toi on hieno. Mä en tiedä, tarkoittaako toi niinku jotain varista. Vai onko se niinku kyyhky. En oo ihan varma. Enkä jaksa nyt alkaa mitään googlettaa. Kyllä se nyt tarkoittaa jotain kyyhkyä. Tossa on tommo hieno. Hehe. Jep. Joku on tosi ihan läällä.
mihin se oli. Okei, joo, tota toi taitaa voittaa. No. Ei voi mitään. On kyllä hieno. Toi. Me ei kyllä nyt voitettu tätä, mutta pikkuvikoja. Sinä saat voittaa. Aina kun muuten tulee toi mun piirustus. Voiko tuohon laittaa partikkeleita? Vai onko noin vaan tossa? En mä tiedä. Mut ihan sama. Aina kun tulee mun niinku toi työ, niin mä en äänestä ketään siinä. Jep. Okei, mun pitäisi tehdä shakki. Mut niinku, miten mä teen shakkilaudan esimerkiksi? Mä nyt mietin, että... No joo, ehkä mä teen nyt... Ehkä mä teen ihan eka tälleen mustan, hienon tällaisen. Pitäisikö tehdä 3D? Okei, tehdään 3D sittenkin. Voi hitsi. Miten mä saan tehtyä? Ups. Tai silleen niinku mieluummin mä teen jonkun tällaisen. Mä en oikeesti nyt tykkää tästä. En nauti tästä. Ehkä mä teen nyt tälleen. Täytän tän. Ups. No itse asiassa... Ei. Täytän tän valkoisella, niin mun on helpompi tästä niinku paikata tätä sit vaan. Ups. Näin. Ei. Toi on symmetrinen. Näin. Sitten me tarvitaan valkoita tai näitä tällaisia. Ai niin joo, mulla on pieni ongelma tässä kyllä nyt. Otetaan ton väristä. Joo, pieni ongelma. Ups. Hää? Ei. Tästä ei oikeesti tuu nyt mitään. Ei. Okei, mä en saanut tota valmiiksi. Mä niinku säädän ihan sikan liikaa ja tässä on sika vähän aikaa. Miten toi liittyy shakkiin muutenkaan?
No hyvä. Olisi pitänyt tehdä vaan tuollainen shakkinappula. Joo. Tuossa toi mun hieno. Se ei ole symmetrinen. Joo. Se on niinku... Ok. Nyt kaikki antaa tolle, koska toi on niinku vähän enemmän. Oho. Jaa. Ei sitten. Oho, mä voitin ton. Ei toi näytä shokkilaudalta. Nyt vähän mietittää, että niinku mikä tää on. Mut okei. Siis tää on finaali, joo tota... Kaverit. Silloin, kun mä feilaan, se on epäsymmetrinen. Mä vaan repäsin tuohon joskus nappulat. Niin silloin mä voitan tän niinku... Mä häpeän itseäni nyt kyllä tällä hetkellä. Aika suuresti, mutta... Okei. Okay. Kyllä tää näinkin menee. No mutta joo, musta tuntuu, että me lopetetaan tämä video tähän. Pistäkää peukut ylös, jos haluatte lisää tätä. Ja niin, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Mä nähdään ensi videon parissa. Moi moi! The